Mun opetustyylieni on kuvattu lempeän napakaksi, erittäin asiantuntevaksi, ystävälliseksi ja myös rohkaisevaksi. Eli se, mikä mun taidekurssilla ja ohjauksena on se kaiken suola, on, että siellä on eri tasoisia tekijöitä. Siellä on vasta-alkajia, siellä on pidemmälle ehtineitä ja ne kuvan tekemisen elementit on aina läsnä ja niitä kerrataan. Osa on päässyt niissä jo hiukan pidemmälle, osa vasta aloittelee, mutta saman asian ympärillä ollaan. Ja se, että opetus tapahtuu sillä tavalla, että siinä on tietyt vaiheet, tietyt rakennuspuut ja elementit, jolle sitä kuvaa lähdetään rakentamaan, niin se tarkoittaa sitä, että niitä perusteita käydään tunnilla läpi ja niiden treenaamista minä myös lempeän sitkeästi ohjaan ja vaadin sinulta, jolloin myös sitä kehittymistä siinä kuvailmaisussa tapahtuu.